Aivan tautista, aivan käsittämättömän tautista. I'm not gonna lie, daughter has it on a yagi, her brain fried. My lady poppin' zenny, other lady poppin' molly, why she waiting on me? Yogi my area, yogi my area, keep on... Mä en kaverit ymmärrä mikä juttu. Mulla on oikeesti 6 herätystä. Mulla on 6.30, mulla on 7, mulla on 7.20, mulla on 7.30, mulla on 7.35, mulla on 7.45. Mä en tiedä oliks tos nyt 6. Mut mulla on ihan helvetisti herätyksiä. Ja jostain, mä en ymmärrä mistä syystä, mut jostain syystä, niin mä kuitenkin nukun pommin. Alkaa kuvaamaan puhelimella, koska tää on tosi paljon helpompaa. Ei tarvi välittää mistään asetuksista. Ja mulla siis on kamera mukana, mutta mulla ei ole muistikorttia. Muistikortti jäi tietokoneeseen. Niin jatketaan toimistoon. Wow. Nää juoruilee juhannusjuoruja. Oliks hyvä juhannus Jyrtton? Joo, Albert. Albert Kalli. Oliko hyvä juhannus? Oli ihan ok. Oli. Olitko humalassa molemmat päivät, perjantai ja lauantai? Saatoit olla. Oliks se niin kuin vörtti? On se aina. Se on aina vörtti. Olit sä molemmat päivät humalassa? Olin kyllä. Oliks se vörtti? Oli tosi hauskaa. Ja sit mä olin vielä sunnuntaina täällä. Töissä. Meidän kanssa. Ja ne on nähnyt sen. Te olette nähnyt sen. Mä siis editoin nyt eilisen YouTube-videota, koska mä en oo kerennyt sitä tekee eilen, koska eilen mä editoin Ronin videota ja mä tulin vähän liian myöhään tänään, kuten tiedätte, niin mun pitää saada tää nyt nopeasti alta pois ja sit mä en oikeesti tiedä niinku... Me saatiin niin hyvin kaikki tehty alta pois viime viikolla. Et mä en oikeesti tiedä, mitä mä tuun tekemään. Mut mä editoin tätä ja jatketaan ihan hetken päästä. Nyt kun mä oon muistuttanut teitä, että kannattaa seurata meitä Instagramissa, niin mä siis sieltä täältä tuli seuraajia. Mut nyt on taas tullut yksi tosi siisti riili. Niin jos te haluatte oikeesti olla perillä, mä voin sneak peek. Niin nyt kannattais oikeesti seurata myös Instagramissa. Sun pitää hyväksyä tommonen collaboration on Instagram. Kato, aika hyvä. Aika tosi hyvä. No, niin. Cool, joo. Hyväksy collaboration. Kato, kun hyvät naiset ja herrat, Instagramissa on se toiminto, että pystyy julkaisemaan jonkun toisen kanssa. Silleen niin kuin yhdessä. Että se näkyy mun harvoille seuraajille sekä Ronin parille ehkä enemmän seuraajille. Niin Aijaha! Mua vähän jännittää. Silleen niinku oikeesti. Ja koska mua jännittää, niin mä tuun ajamaan tosi hiljaa. Pitää ajaa varovaisesti, kun ajaa tämmösillä autolla. Mut siis mä oon halunnut kokeilla tätä ja nyt mä saan kokeilla tätä ja... Niin. Tvo GT3 RS. Mun pitää oikeesti keskittyä nyt ja ajaa tätä. Mä annan teille vähän fiiliksiä, kun me päästään perille. Tää on vaan niin next level, kun vaan olleen voi niinku... Mä en käsitä, tää on vaan niinku... Joo. Mä oon sanonut monelle viime aikoina, että niinku... Mä en oo ollut mitenkään autoista silleen kiinnostunut tai silleen niinku, että joku auto olisi impressannut. Tai että mä olisin ollut silleen, wow, Ronin noista tuunausprojekti. Niinku tää ja se Dakari, tää on niinku... Tän videon nimi voisi olla GT3 RS Släbäreissä. Tosi siisti kaikin puolin, mutta se on tosi paljon helpompi ajaa kuin mitä uskois. Ja sit, se on kyllä totta, että ei se oikein, nyt kun sä et saa kiertää, niin ei se oikein, niin kuin se on aika lussu. Niin kuin sinne. Joo on, pienillä kierroksilla ei se mene minnekään. Ei, mutta se, että miten kevyt se on ja miten se ohja on. Tarkka. Niin kuin... Se on super tarkka. Next level. Porvoon parasta ruokaa.
No nyt, hyvät naiset ja herrat. Jälleen kerran. Buffassa valkosipulipippurikana. Tää on niin kuin aivan luksus. Olipa jälleen kerran aivan uskomattoman hyvää ruokaa. Jos te ette ole vieläkään käynyt, niin Thai Street Food Burger, kyllä te tiedätte. Muut autonvalmistajat vois ottaa vähän niin kuin nyt mallia tästä Porschesta, koska tää on, mä en oo ikinä istunut autossa, missä olisi näin hyvä paikka pistää kameraa. Niin kuin tää on... Ronny, yes. Webman, Jobi, ne tarvii myyjä. Sä tarvit myyjä. Me tarvitaan myyjä. Jos oot hyvä tyyppi, ahkera tyyppi, se riittää. Itse asiassa kauheasti muuta koulutusta tai kokemustakaan ei tarvi, kunhan on oikeasti ahkera. Me opetetaan, se on siis työnohjaussovellus, mistä puhutaan. Todella hyvä tuote, sitä myydään pirusti. Meitä on nyt 6 myyjää, me tarvitaan 3 lisää. Jos oot hyvä tyyppi, ota yhteyttä Elinaan, kollegani, joka hoitaa tämän rekrytoinnin. Rekry on just alkanut täyspäisille ja täysaikaisille. Täyspäisille. Niin, täysaikaisille. Niin, joo. Ja täyspäisille. Ottakaa yhteyttä. Tässä lukee. Sähköposti tulee tähän, joo. Mutta jos sä oot hyvä tyyppi, haluat myydä, sä voit tienata hyvin, jos sä oot ahkera ja hyvä semmonen. Mä oisin tosi hyvä ja mä tienaisin tosi paljon, mutta mä oon niin saatanan laiska. Patalaiska kreikkalainen. Niitä me ei tarvita. Patalaiskat kreikkalaiset, älkää ottakaa yhteyttä. Ei. Ahkerat, oikeasti ahkerat kundit, tienaatte todella hyvin. Joo, ja jos te olette ahkeria kreikkalaisia, niin se on ihan fine. Ei mikään, mitään diskriminointia, ei mitään kreikkalaiset. Tänään mä oon vaan editoinut reelia, mä oon editoinut TikTokia, mä oon editoinut eilisen YouTube-videota, mä oon editoinut tämän päivän YouTube-videota. Pitäis tehdä vähän töitä, mutta me oltiin viime viikolla niin myöhään täällä joka päivä, että mä menen kotiin ehkä iltakävelylle, Veetni. Ja sitten sen jälkeen mä jatkan vähän hommia sit siellä kotona, koska mä, niin, täällä on vähän niinku kesäinen sää ja ehkä mäkin voisin olla ulkona joskus. Mut siis laittakaa kommenteihin, mitä te haluatte oikeesti nähdä. Mä tiedän, että autot kiinnostaa. Se on niinku ihan selvä juttu. Mä tiedän, että matkustaminen ei kiinnosta. Mut niinku jotain muuta asioita. Haluatteko te, että mä kerron enemmän meidän työstä, mitä me tehdään, kaikista niinku, mitä tapahtuu taustalla, jne. Vai niinku mitä? Kertokaa, niin me saadaan tästä tämmönen toimiva systeemi. Eiks vaan, Ronny? Me saadaan tästä tämmönen toimiva systeemi. Mistä? Näistä mun päivittäisistä videoista. Okei. Joo, okei. Mut hyvät ystävät, jos oot kattonut tämän asti, tuonne kiitokset. Tykkää videosta, tilaa kanava ja me nähdään taas huomenna.